Heissan! Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Vinyylitalon kanssa ja me saatiin tuossa äsken kuulla, että ensi viikolla meille tullaan asentamaan vinyylit. Vinyyliverhous. Ja voi sanoa, että oli pikkuisen nopeaa toimintaa. Näin alkuun mä voisin kertoa meidän omakotitalosta. Se on rakennettu vuonna 1985 ja on tyyliltään yksikerroksinen keltainen tiilitalo ja joka on pinta-alaltaan 104. Kaukaa katsottuna keltaiset tiiliset näyttää ihan hyviltä, mutta läheltä kattois huomaa, että ne on kaikkea muuta. Tässä nimittäin näkee, mitkä asiat kannattaa jättää ammattilaiselle. Kun tiiliverhouksen muuraus on tehty huonosti, huomaa, että seinät on vinot, siihen on tullut ajan saatossa halkeamia ja tiiliä on tippunut. Lisäksi muurauksesta löytyy myös eksoottisia kohtia. Kun muurari kävi arviointikäynnillä ja näki nämä pienet tiilinpalat, hän sanoo, että nuo on niin erikoiset, että ne pitäisi jättää. Ei ollut kuulemma nähnyt mihinään vastaavaa. Ammattilaisen mielestä tätä ei kannattanut rapata, koska seinät oli niin huonossa kunnossa ja ne olisi voinut haljeta uudestaan. Joten vaihtoehdoksi jäi paneeli tai vinyyli ja päätimme kysyäkin neuvoa Vinyylitalolta, jonka toimipaikka sijaitti yllättäen meillä Kauhajoella. Vinyylitalo on erikoistunut siis vinyyliverhouksiin, vinyyliaitoihin, terassikaiteisiin sekä lasikaiteisiin, ja heidän toimialueensa kattaa koko Suomen. Kun me saatiin kuulla vinyyliverhouksen kestävyydestä ja huoltovapaudesta ja siitä, että se on puuverhosta paljon edullisempi, oli päätös tehty. Sen jälkeen Vinyylitalon edustaja tuli meille arviointikäynnille, teki tarjouksen ja sen jälkeen mulla olikin vaikein osuus edessä, eli värin valinta, koska Vinyylitalolta löytyy erittäin kattava värivalikoima. Saatiin tällainen lähetys. Täältä näyttää nyt sitten vinyyli. Ja väriksi mä valittiin tällaisen harmaan, jonka nimi on Tratus. Nyt lähtee jo terassi. Nuo vai? Ja kun terassi oli irrotettu, niin me kasattiin raktorin kärryille iso kasa rimoja timpuria varten. Me siis tilattiin tämä koko hoito asennettuna jo pelkästään siksi, että homma hoituisi paljon nopeammin, sekä myös sen takia, että vinyylipaneeleilla on jopa 50 vuoden valmistajan takuu, sekä asennuksesta sai täyden kotitalousvähennyksen. Täällä on nyt sitten vinyyliverhousremontti alkanut. Varmasti voin sanoa, että ei ole mikään maailman helppo remontti, koska kyseessä on tiiliverhous eikä mikään paras sellainen, niin nyt tehtiin ilmeisesti ensin vaakahan ja sitten pystyyn, että tuo saadaan niin kuin suorahan, koska se on niin ja näin tuo seinä. Se on vähän jaloon tehty. Mutta kyllä mä uskon, että siitä oikein hyvältä. Komian näköistä ainakin paneeli, mitä siihen tulo. Komian harmaata. Tämä etuosa tulee niin, että tähän tulee totta kai vinyyli. Mutta sitten tähän keskelle ei laiteta. Et siihen ehkäpä tulee sellainen puuverhous. Juttunen näiden tolppien väliin. Sitten täällä takapuolella tämä tulee sitten kokonaisen vinyyliä.
Nyt on sellainen tilanne, että tämä koko talo on menty lauroilla läpi ja suoristettu kaikki seinät ja hiiriverkko laitettu. Ja huomenna ilmeisesti timpuri aloittaa sitten vinyylien asennuksen, siinä ei sitten mekään kauaa. Tämä kovin työ on tässä nyt tehty, että en tiedä montako viikkoa, kuukautta, vuotta meillä olisi tässä mennyt, kun me oltaisiin tämä aloitettu. Että nyt tämä on oikeasti täsmällis. Voi että minkämoinen tästä sitten tuloo. Kyllä pikkuusen taitaa talon ulkonäkö muuttua. Ja voipi olla, että tämä näyttää sitten aivan uudelta tuvalta, vaikka tämä on rakennettu 85. Että tietysti sen huomaa sitten, kun mä näytän sisätiloihin, että sen nyt niin uusi olekaan, mutta ulkonäkö on ainakin sitten komia, sen tiedän sanoa. Sitten tämähän vie sitten pellitä tähän nuo ikkunat ja ovet ja viimeistelty lopputulos. Lisäksi me haluttiin valaista talo joka puolelta ja tässä vaiheessa olikin hyvä vetää sähköjohdot lampuulle, että ne johdot jäis hienosti piiloon verhouksen alle. On muuten ihan väärä. Ei tuon väärä. Ei sittenkään, nyt on ihan väärä. Ottaa olla punaan. Keltaan. Mä niinku keltaustakin ehdotin, mutta mä tiedän miksi ei se käy. Eikö tää? Jos punaista olisi tullut joku muu osa tosta, eikö? Eikö olisi ollut hieno? Punainen tupa ja perunama. Mitä ei edes oo? Se oli ihana pintana. On tää toinen koho. Eiku. Ensimmäisen kohteeseen sä arjoottelit ja sitten he tuli tänne. Uskomaton. Mä olen vähän niinku voitan puoli. Niin. Tiedätkö tämä tuntuu niinku tämä seinä on niinku suora? No niin, on aika aivan pahalta tälle. Katsoo tähän. Kiinni oli yläreunahan ne. Niin. Siellä tällä hetkellä viimeistellään vielä nurkkia. Sitten se on valmis. Ihan siinä. Sokkule siinä ja hieno tuli. Ei mitään. Kiitos ja hei. Kiitos. Erittäin paljon. Kiitos, kiitos. Yes. Se oli siinä sitten se. Kyllä tuli sitten kyllä niin komian näköinen, että huijakkaa.
Mutta sitten tässä on sitten se hauskuus, että kun katsoo tätä oikein komiaa, kyllä on komiaa seinä. Ja sitten tit. On kyllä niin ruma kyllä nämä. Siis näistä puuttuu ne itse kehykset, ovi ja ikkunoihin. Ja täältä nyt sitten pitää ovehki uusia ja niin poispäin, mutta jos katsoo pelkkää seinää, niin se on erittäin komia. Ei kyllä tiedä, että onko puuta vai vinyyliä. Ja kun vinyyliverhous oli valmis, niin saatiin kyllä todella paljon positiivista kommenttia ihmisiltä, kuinka hyvältä meidän talo näyttää. Ja totta kai tämä piti näyttää ensimmäisenä mun parhaalle kaverille, eli Reetalle. Siis vähänkö se näyttää ihan niin kuin se olisi ihan uusi. Apua. Mm. Ei ole todellista. Aivan niin kuin se olisi ihan uusi talo rakennettu. Eletään kesäkuun alkua vuotta 2023 ja remontti jatkuu. Kun mies on keväällä jo aloittanut tekemään tuota etukuistia, että saataan se sitten valmiiksi jonakin vaiheessa. Ja sekä myöskin nämä ovet ja ikkunat. Lisäksi tänne sitten hommataan todellakin uudet rännit. Nämä on aika hirviän näköiset, etten sanoisi. Sitten vielä lisäksi me ollaan tilattu tuohon kattohon pesu- ja huoltomaalaus, että sekin näyttää sitten oikein viimeisen päällä hyvältä. Tämä itse vinyyliverhous oli jo valmis viime marraskuulla. Tänhän tuli tekemään rakennustyöt Antila, joka teki siis tämän yksin parissa viikossa. Ehkä parissa viikossa vähän rapia päälle, koska tämä oli sen verran haastava kohore. Mutta hän teki siis yksin ja hyvä tuli ja ei kauaa mennyt. Ja pelkästään siinä ei mennyt kauaa, että hän aloitti tämän työn. Että tilauksesta niin yhtäkkiä paneelit oli meillä ja asennus ja se oli siinä. Erittäin nopeaa toimintaa. Että voi niin kuin sanoa, että jos me oltaisiin oikeasti tehty tämä, niin tässä ei olisi vielä niitä lautojakaan vielä seinissä. Että mehän tosiaan valittiin vaakapaneeli, koska se oli mun mielestä jotenkin modernimman näköinen kuin sellainen pystypaneeli. Yksi erittäin suuri syy, että minkä takia me valittiin vinyyliverhous, on tämä, mitä tämä nytkin todellakin tapahtuu, on tämä Jeesuksen tuuli. Tämä tuulo siis aivan koko ajan, koska ollaan lakialla. Sekä sitten tuo aurinkohan porottaa siis aivan koko päivän näihin seiniin. Eli tähän ei todellakaan tulisi mieleenkään laittaa puuverhousta. Lisäksi vinyyliverhous on siis erittäin huoltovapaata. Sille ei tarvitse käytännössä kattoen tehdä yhtään mitään, mitä nyt joskus voi vähän pestä, jos siihen jotakin likaa tuloa. Mutta siis se näyttää aina aivan juuri maalatulta puupaneelilta. Sitten kun menee sitä koittamahan, niin sitten se on vähän, se ei tunnukaan enää puulta. Mutta se, jos ei sitä mene koittamaan, niin sitä ei tiedä todellakaan, että se on vinyyliä. Että tästä tietää, että tämä on vinyyliä. Muuten sitä ei kyllä todellakaan tietäisi. Mutta talo on nyt tosiaan vinyyliverhouksen osalta valmis ja erittäin hieno tuli. Ollaan kyllä siis todella tyytyväisiä. Ja jos mietit siis uutta ulkoverhousta, niin suosittelen kyllä lämpimästi, että tämä on niin huoltovapaa, että voi sanoa, että tämä on puuverhosta paljon edullisempi, koska maalit maksaa, puuverhosta pitää aina välillä maalata. Tälle ei tarvitse tosiaan tehdä yhtään mitään. Elikkä täydellisesti laiskan ihmisen valinta, elikkä juuri sopiva meille. Mikäli kiinnostut vinyyliverhouksesta tai sitten vinyyliaidosta, niin mä jätän tämän videon kuvaukseen linkit, mistä pääsee vinyylitalon sivustolle. Ja heiltähän saa siis tilattu ihan ilmaisen arviointikäynnin, mistä aikoinaan meidänkin projekti sai alkunsa. Nyt mä ajattelin jatkaa ikkunoiden maalausta, että saataisiin tämä joskus peräti valmiiksi.
Kiitos, jos katsoit tämän videon. Seuraavassa videossa jatketaankin tosiaan tätä talon ulkoremonttia. Siihen asti, moikka!